Tänään on vuorossa Sofian ja Pinjan festaripinkit. Ihan ensimmäisenä vinkkinä, koska Suomen säästä ei koskaan tiedä, niin varaudu säähän. Pitää ottaa huomioon, että aurinko paistaa, tai voi sataa kaatamalla vettä, tai jopa räntää. Tai lunta tai rakeita, koska Ihan Suomi. mitä vaan, mistä paakatasoa tai miten vaan. Festareilla on yleensä tuhansia ihmisiä ja aina eteenpäin mentäessä alkaa meno muuttua vain ahtaammaksi. Ja meillä on tähän sinulle vinkki. Nimittäin, kanna vesilasia mukana, niin ihmiset väistää sua, kun eihän ne halua kastua. On monta tapaa yöpyä festareilla, mutta mieti ensin tarkkaan. Haluatko yöpyä epämukavassa teltassa tai jäätyä pihalla täällä kylmässä pakkasessa, koska Suomen kesä? Vai haluatko kääriytyä omenahotellin lämpimiin peittoihin ja nukkua yösi rauhassa? Festareilla riittää aina hulinaa ja vilskettä ja siellä voi helposti kadota kaveri. Ei hätää, meillä on helppo niksi, miten kaveri pysyy tallella. Jos et omista henkilökohtaista kantajaa, niin muista laittaa hyvät kengät jalkaan, että jaksat poppia koko festareiden ajan. Festareilla ruuat maksaa maltaita, joten ota mukaan omat eväät ja kannattaa ottaa varmuuden vuoksi ihan kunnolla, ettei nälkä yllätä. Ja hei, muista taltioida sun festarikokemus.